Joo, hei vaan kaikille. Karin Kannan Saija täältä UKK-instituutista erikoistutkijana ja aika lailla näihin ikääntyneiden liikkumiseen, liikkumiskykyyn, toimintakykyyn, kaatumisten ehkäisyyn. Ne on ne mun kiinnostuksen aiheet ja olen ollut mukana tässä nimenomaan yli 65-vuotiaille tehtyjen liikkumisen suositusten päivittämisessä ja kerron nyt sitten vähän siitä, että mitä siellä on keskeistä ja mitkä on ne oikeastaan ne tärkeimmät erot, minkä takia on tehty yli 65-vuotiaille oma suositus. Meidän suosituksen nimi on Vireyttä liikkumalla 65+. Ja näin nopsasti, kun katsoo tuota kartiota, niin vaikutelma on hyvin samanlainen kuin mitä tuossa työikäisille suunnatuissa suosituksissa, mutta sieltä löytyy muutamia aika keskeisiä eroja. Ensimmäisenä ehkä huomaatte, että siellä on tuommoinen vihreä alue, joka yhdistää aika monta noista osa-aluetta niin, että niitä halutaan monipuolisesti yhdistellen. Mä avaan sitä vähän tarkemmin, mitä sillä tarkoitetaan. Ja sitten toinen, minkä haluan tässä jo teidän kiinnittää huomiota, niin on se, että jos me katsotaan niitä suhteita, niin tuo ylin osa, missä on lihasvoimaa, tasapainoa ja notkeutta, niin sen koko on kasvanut verrattuna siis siihen työikäisten suositukseen. Siellä on omat lokerot näille kaikille toiminnoille. Työikäisillä puhutaan lihaskunnosta ja liikehallinnasta. Ja se tietenkin tarkoittaa, että pikkusen on noita muita osioita sitten pienennetty. Mutta lähdetään katsoa sitten tarkemmin, että mitä sieltä löytyy. Me suositellaan perustaksi ihan samalla lailla kuin on tuossa työikäisten suosituksessa, niin lepoa ja liikettä sopivassa suhteessa. Ja ne löytyy siitä suositusvihkosen tavallaan siitä toiselta sivulta. Ja siellä on pelkästään nyt nämä kaksi asiaa. Perustelut on oikeastaan ihan samat kuin työikäisillä. Minna niitä tuossa äsken hyvin kävi läpi, minkä takia uni on otettu mukaan tähän. Se on tärkeää, se on ikääntyessä tärkeää ihan yhtä lailla. Sitä pitää tulla riittävästi, jotta kokonaisuus pysyy hyvänä. Sen lisäksi ikääntyessä on tärkeää tulla taukoja paikallaan oloon, eli se todellakin se näyttö siitä, mitä hyödyllisiä vaikutuksia, terveysvaikutuksia meillä on siitä, että me tauotetaan sekä istumista että makaamista, niin se näyttö on vahvistunut matkan varrella ja se on erittäin tärkeää myös ikäihmisille ja heidän sitä omaa arkeaan pyrkiä sitten tälläkin tavoin tauottamaan. Oikeastaan se keskeinen sana, mikä nousee sieltä amerikkalaisesta suosituksesta ikääntyneiden kohdalla, niin on tämä monipuolinen liikkuminen. Ja se on toki tärkeää työikäisille ja ihan kaikenikäisille, mutta erityisen tärkeää se on ikäihmisille. Ja sillä nimenomaan pyritään siihen, että paitsi tulee terveysvaikutuksia, niin pidetään yllä toimintakykyä. Aiemmin, kun meillä oli se liikuntapiirakka, yli 65-vuotiaille, niin siellä oli tämä 10 minuutin pätkien vaatimus niistä liikkumisesta, ja se on poistunut nyt tästä, eli ihan jokainen askel ylösnousu ja liike niin sanotusti lasketaan ja on merkityksellistä, ja se on tärkeä viesti viedä ikäihmisille, että kaikenlainen liike on tärkeää. Tämä on nyt se keskeisin ero, mitä jos me ajatellaan sinne työikäisten suosituksiin, niin on se, että me ajatellaan ikäihmisten suosituksessa niin, että nämä kaikki komponentit pitäisi tulla, jotta se olisi monipuolista, se ikäihmisten liikkuminen. Ja uutena käsitteenä siellä tietenkin on tullut tämä kevyt liikuskelu. Ja jos me aloitetaan siitä, niin kevyt liikuskelu on oikeastaan kaikkea sitä arjen aktiivisuutta, kaikkea sellaista liikettä, mikä ei oikeastaan mene noihin muihin ylempiin kategorioihin.
Eli ei ole reipasta liikuntaa, ei ole rasittavaa liikuntaa, ei ole lihasvoimaa parantavaa tai tasapainoa sinänsä tai notkeutta lisäävää tyypillistä liikettä, vaan nimenomaan tämmöisiä arjen askareita. Ja se viesti onkin se, että jokainen askel kannattaa hyödyntää ne kotiaskareet, ulkoilu, kauppareissut ja muut tavalliset puuhat, mitä yli 65-vuotiailla siinä arjessa on. Ja se peruste siellä on erityisesti tämä liikkumis- ja toimintakyvyn ylläpitäminen sekä sitten tämmöisen niin kuin liikunnallisen elämäntavan saavuttaminen ja ylläpitäminen niillä, kellä se siellä jo on. Mutta toki aina, kun liikettä lähdetään lisäämään, niin siellä taustalla on tämä, että me muistetaan huomioida se turvallisuus, eli se meidän liikkuminen on kaikin puolin turvallista. No sitten meillä on siinä tämä vihreä osio samalla lailla kuin työikäisten suosituksessa, ja se ei ole muuttunut siitä liikuntapiirakasta, niin kuin Minna tuossa kertoi, millään tavoin, eli edelleenkin suositellaan, että se 2,5 tuntia reipasta liikkumista tai sitten rasittavaa liikkumista puolet vähemmän. Ja toki myös näiden kaikki yhdistelmät on hyvinkin mahdollisia ja suorastaan suotavia. Ja edelleen tämän rasittavan ja reippaan liikkumisen tärkeys tietenkin tulee sieltä sydän- ja verenkierto sekä hengityselimistön toimintakyvyn ylläpitämisestä ja sitä kautta sairauksien ennaltaehkäisy, mutta myös sairauksien hoito ja kuntoutus, joka monella yli 65-vuotiaalla toki on myös olennaista. Vanhat säännöt siitä, mikä on reipasta ja mikä on rasittavaa liikkumista, niin pitää edelleen yllä ja näitä kannattaa ehkä ihmisille myös vähän sitten muistutella, että he hahmottaa, että mikä sitten on sitä reipasta. Ja tavallaan tässä tehdä sitä eroa, että okei, jos se liikkuminen on semmoista, että siinä ei kuitenkaan tule sitä hengästymistä, niin sitten se on sitä liikuskelua. Ja sekin on erittäin hyvää. No sitten meidän hattu on tämä lihasvoima, tasapaino ja notkeus kombinaatio. Ja 2 kertaa viikossa samalla lailla, mitä liikuntapiirakassa ikäihmisille suunnatussa liikuntapiirakassa oli aiemmin. Tärkeää on, että kuormittaa lihaksia ja haastaa tasapainoa ja yhdistää siihen liikkumiseen myös sitten sitä venyttelyä tai muuta liikkuvuutta lisäävää harjoittelua. Ja tuossa aiemmin Minnalta tuli kysymys siitä lihaskuntoharjoittelusta, niin on tärkeää tietenkin huomioida se, että lihasvoimaa voidaan harjoittaa niin kuin monella eri tavalla. Kuntosalilla se onnistuu ehkä selkeimmin, mutta toki muitakin mahdollisuuksia on. Ja lisäksi on syytä sit muistaa se, että erityisesti tämä tasapaino- ja lihasvoimaharjoittelu on niinku keskeinen yksittäinen keino ikäihmisillä ehkäistä kaatumisia. Ja sen takia se on isossa roolissa ja se on myös siellä amerikkalaisissa suosituksissa erityisen hyvin nyt tällä kertaa nostettu esiin. No sitten lähdetään miettimään sitä soveltamista, niin totta kai yksilöllisyys on tärkeää kaikenikäisille, mutta erityisesti ikäihmisille. Eli korostetaan sitä, että lähdetään liikkeelle oman voinnin mukaan. Aloitetaan maltilla, vaikka tavoitteet on suhteellisen kuitenkin kovat, jos me ajatellaan, että me halutaan monipuolista liikkumista kaikilta näiltä osa-alueilta, niin aina lähdetään siitä, että vähän on parempi kuin ei mitään, lähdetään maltilla liikkeelle ja sitten lisätään pikkuhiljaa sitä liikettä. Kävely on edelleen hyvä keino, se mistä aloittaa, siinä sä pystyt säätelemään hyvin sitä kuormitusta. Ja tietenkin tärkeä ikäihmisillä sitten miettiä myös näitä apuvälineasioita, että miten niitä huomioidaan. Samalla kun noissa työikäisten suosituksissa niin on lähdetty miettimään ja korostamaan tavallaan niitä liikkumisen vaikutuksia, ensin sellaisia, jotka on niitä lyhyellä harjoittelulla tavallaan tai liikkumisella aikaan saatavia. Ja siellä tosiaan korostuu nämä mieliala, myös sosiaalisuus, muisti, kognitiiviset asiat ja sitten tämä nukkuminen. Ja niistä kaikista se oikeastaan se näyttö on vaan niin kuin kohentunut, niin kuin Minnan esityksestä huomasitte. Ja sitten tietenkin se toinen äärimmäisen tärkeä ja nimenomaan sen pitkäaikaisen säännöllisen liikkumisen tulos on se, että me halutaan turvata se liikkumis- ja toimintakyky
jotta sitten ne päivittäiset askareet mahdollisimman hyvin onnistuu, ikäihmisten elämänlaatu paranee, he pystyvät itsenäisenä elämään, mielekästä elämää mahdollisimman pitkään. Sitten myös tämä kaatumisten ehkäisyn näkökulma on tärkeä siellä mukana, ja sitten toki tämä sairauksien ennaltaehkäisyhoito ja sitten kuntoutus. Ja sitten tämä slogan, mikä ikäihmisille on tähän suositukseen tehty, niin on juurikin tämä monipuolisuuden korostaminen, eli liikun monipuolisesti ja jollakin lailla joka päivä.